että se ei ole pelkästään yksilön ongelma, jos yksilö uupuu, vaan se on koko työpaikan, työyhteisön ongelma. Ja jollain tavoin me ei oikein niin kuin olla toivottu siitä, koska korona saatiin niin edes pikkasen hallintaan, niin sitten tuli Ukraina ja sitten tuli öljykriisi ja sitten tuli talouskriisi ja sitten tuli Gaza. Useinhan se semmoinen uupuminenkin on monen asian summa, että tuskin se johtuu pelkästään vaikka työstä, vaan sitten saattaa olla myös henkilökohtaisessa elämässä jollain tapaa haastavaa. No niin, me ollaan taas täällä Taiste Talksin parissa tänään ja tarkoituksena puhua työuupumuksesta ja ehkä vähän yleisemmin myös työssä jaksamisesta tällä kertaa, mutta me voitaisiin varmaan aloittaa tämmöisen lyhyellä esittäytymiskierroksella, niin haluatko Tanja vaikka esitellä itsesi ensin? Mieluusti. Eli mun nimi on Tanja Lappi ja sellaisesta työpaikasta tuun kuin Heltti ja mä tituleeraan itseäni käytän useampaa eri hattua. Tässä penkillä nyt varmaan puhuu työuupumusaktivisti Tanja, tietokirjailija Tanja ja ajatustyön uudistaja. Tietokirjan on kirjoittanut 2 vuotta sitten nimeltään Eroon työuupumuksesta, jaksamisen johtaminen työpaikoilla, niin sitä varmaan tänäänkin sivutaan. Ja jotenkin en voi olla mainitsematta, että tällä hetkellähän ajatustyö ja ajatustyöpaikat ja ajatustyön tekijät, ne on aikamoisen työelämän murroksen äärellä, niin siitäkin mieluusti sun kanssa tänään juttelen. Joo, kiva kun oot tullut mun kanssa juttelemaan. Kiva. Haluatko sä esittäytyä? Joo, mielelläni. Mun nimi on tosiaan Laura Pohjola ja mä työskentelen Taisteella. Mä oon aloittanut Taisteella aika lailla tasan vuosi sitten. Tulin taloon rekrytoijaksi, mutta vaikka tässä nyt on suhteellisen lyhyt aika kulunut itsellä vasta Taisteella, niin työnkuva on ehtinyt muuttua sen verran, että työskentelen nyt rekrytointien lisäksi myös HR-asioiden parissa meillä. On vähän niin kuin vanhempainvapaan sijaisena tällä hetkellä, niin vähän laajempi työnkuva ja ehkä sen takia istun myös itse tässä tänään. Ja toi varmaan kuvastaa aika hyvin sitä, mitä työelämä tänään on, että tullaan yhteen rooliin ja sitten löydetäänkin itsemme toisesta. No joo, se on ihan totta, mutta pakko sanoa, että on ollut kyllä on ollut tosi opettavainen matka ja mielenkiintoista ja on kyllä kiitollinen, että on päästy tähän rooliin. Mutta ehkä vähän aiheeseen liittyen voitaisiin aloittaa tämmöisen lämmittelykysymyksellä, niin mitä sulle Tanja kuuluu tänään? No kiitos, mulle kuuluu tosi hyvää. Mä oikeastaan tämän koko alkuvuoden, se liittyy myös tähän tämän päivän hyvinvointiin ja hyvään semmoiseen spirittiin, niin mä oon päässyt juttelemaan tosi mielenkiintoisten ihmisten kanssa ja jutellut hyvin paljon siitä, että mitä työelämään tällä hetkellä kuuluu ja mitä ihmisille kuuluu ja mitä ihmisten jaksamiselle kuuluu, niin jotenkin mä näen, että tämä on sitä samaa jatkumoa ja tämä on mun intohimo, niin kukapa ei olisi innoissaan puhumasta omasta intohimoaiheesta. Mitä sulle, Laura, kuuluu? No mulle kuuluu kiitos kysymästä oikein hyvää. Mä ehkä nukuin vähän huonosti viime yönä, pikkusen jännitin etukäteen tietenkin kuvauksia, mutta vuosi on alkanut, sanoisin, niin kuin kivan semmoisessa rauhallisessa tunnelmassa, että toi loppuvuosi oli ehkä vähän semmoinen pyrähdys ja tuntui, että oli vähän semmoinen kiireen ja stressin tuntu, niin nyt kuuluu oikein hyvää ja vuosi on lähtenyt oikein kivasti liikenteeseen, niin mikäs tässä. Ja kuin myös niin mukava päästä tänään puhumaan mielenkiintoisesta aiheesta, niin oikein hyvää. Mutta hei, lähdetään liikkeelle työuupumuksesta ja työssä jaksamisesta ja varmaan olisi tarpeen määritellä ihan ensimmäisenä, että mitä se työuupumus oikein tarkoittaa. Joo, se on hyvä kysymys ja se on hyvä määritelmä, koska aika usein esimerkiksi multa kysytään, että miksi puhutaan työuupumuksesta, miksi ei puhuttaisi ylipäätään elämän uupumuksesta tai vaikka joskus jopa ylikunto tuottaa samanlaista tunnetta kuin työuupumus. Ja sen takia mä itse näkisin, että se on tärkeä määrittää ja käytän tässä nyt ihan WHO:n virallista määritelmää sille, että silloin kun me puhutaan työuupumuksesta, niin me puhutaan sellaisesta kroonisesta
työperäisestä stressistä, jota ei syystä tai toisesta ole työssä pystytty hallitsemaan. Eli suomeksi sanottuna yksilön voimavarat ja työn vaatimukset, jollain tavalla ne työn vaatimukset päivästä toiseen ylittää yksilön voimavarat. Ja se, miltä se työuupumus tyypillisesti tuntuu ja mihin se vaikuttaa, niin totta kai se jollain tavoin puhutaan uupumusasteisesta väsymyksestä. Eli semmoinen väsymys, joka ei mene pois sillä, että nukkuu viikonloppuna paljon tai nukkuu hyvät yöunet. Että jotenkin tuntuu, että se väsymys vaan keräytyy ja kasautuu. Ja yleensä työuupuneiden puheesta, jotenkin jos taaksepäin ikään kuin träkkää sitä, niin semmoinen tietty kyynisyys ja negatiivisuus ja vähän niin kuin näköalaton puhe, niin kuin sellainen niin kuin asioihin suhtautuminen on erilaista kuin normaalisti kuuluu myös yhteen tai luetaan yhdeksi oireeksi. Ja sitten totta kai, jos pitkään on ikään kuin hyvin tavallaan väsynyt samaan aikaan, tuntee, että mikään ei oikein niin kuin tunnu miltään, kaikki näyttää mustalta, niin totta kai se oma työidentiteetti, että osaako mä enää, pystyykö mä tähän, semmoinen työidentiteetti tai minäkuva pikkuhiljaa hajoaa. Ja tietotyössä erityisesti niin työuupumukseen liitetään kognitiiviset ongelmat, eli se, että tuntuu, että ei muista mitään, ei pysty keskittymään, ajatus pätkii koko aika. Että näin kun tässä mä puhun, niin mä en enää muista, mitä mä sanoin ja mitä mun pitäisi seuraavaksi sanoa. Niin hyvin tyypillistä semmoista oiretta. Ja sitten ehkä vielä uusimmassa työuupumustutkimuksessa niin semmoinen emotionaalinen kontrolli, eli sellainen, että ollaan tosi helposti ärtyviä, jopa välillä aggressiivisia työyhteisössä, kontekstissa, tai esimerkiksi se, että itkeskellään paljon, se on myös oire tai merkki jostakin. Eli nämä on semmoisia yksilöön liittyviä oireita, mutta se mun viesti tässä määritelmässä on se, että se ei ole pelkästään yksilön ongelma, jos yksilö uupuu, vaan se on koko työpaikan, työyhteisön ongelma. Ja siihen ikään kuin, sitä puhutaan varmaan kohta, miten ennaltaehkäistään ja korjataan, mutta siihen tarvitaan sekä totta kai sitä ihmistä itseään, mutta myös sitä työpaikkaa ja niin kuin työssä tapahtuvia asioita. Ja onneksi sitä nykyään pystytään hyvin hoitamaan ja asioihin puuttumaan. Niinpä, just Tuli näin. vähän pitkä vastaus, mutta ajattelin, että otetaan perusteellisesti. Ehdottomasti kiitos tästä, varmasti hyödyllistä keskustelun kannalta. No miten sitten, jos lähdetään niin kuin enemmän juttelemaan tavallaan nykypäivän työelämästä, niin miltä sun mielestä työelämä näyttää tällä hetkellä ja minkälaisia ehkä, kaikki tietää, että maailmassa tapahtuu tällä hetkellä aika paljon, niin minkälaisia ilmiöitä on olemassa, mitkä voi vaikuttaa just nyt työssä jaksamiseen? Joo. Tunnistan sekä sellaisia, mitkä haastaa sitä työssä jaksamista, mutta toisaalta ihan yhtä lailla ne tuottaa myös mahdollisuuksia, että vaikka nyt vähän puhun sille ehkä negatiivisen kautta, niin ihan samalla tavalla voisi ajatella, että tässä on myös paljon tässä työelämän ja tässä murroksessa niin paljon mahdollisuuksia ja paljon hyvää. Mutta kyllä selkeästi niin kun, tällä hetkellä työelämässä ja se, mikä meidän jaksamiseen vaikuttaa ehkä kaikista eniten, niin kyllähän me eletään tosi isossa epävarmuudessa. Eli se, että niin kun, yrityksissä puhutaan paljon siitä, että jotenkin tilauskirja, että me nähdään niin kun tyyliin projekteja kuukausi tai 2 eteenpäin ja sen jälkeen on täyttä sumua. Ja sitten jos miettii ihan ylipäätään isosti, niin maailmassa tapahtuu paljon hurjia asioita, pelottavia asioita. Että jollain tavoin semmoinen niin kun uhkakuvat ja semmoinen tietyllä tavalla semmoinen huolipuhe työelämässä on lisääntynyt ja se on ehkä yksi asia, mitä niin kuin työpaikoilla ja jokainen omassa itsessään niin jotenkin tarkkailee, että miten paljon itse tuottaa sellaista huolipuhetta ja pystyykö siihen ja miten siihen pystyy vaikuttamaan, että välillä ainakin jotenkin tunnistaisi, että huolten lisäksi on myös asioita, joihin pystyy vaikuttamaan vaikka isoihin sotiin tai ilmastokriiseihin tai taloudelliseen epävarmuuteen ei pystykään vaikuttaa. Eli tämä epävarmuus luo itse asiassa
paljon asioita just tämän hetken työelämään ja meidän jaksamiseen. Sitten toisaalta niin ehkä vähän samaan liittyen, mutta sitten pikkasen eri kulmasta, niin kyllähän korona-aika on ollut varsinkin osalle meistä, se myös polarisoi meidän jaksamista, niin osalle meistä se on ollut tosi heviä aikaa ja jollain tavoin me ei oikein niin kuin olla toivottu siitä, koska korona saatiin niin edes pikkasen hallintaan, niin sitten tuli Ukraina ja sitten tuli öljykriisi ja sitten tuli talouskriisi ja sitten tuli Gaza ja tuntuu, että tässä on niin kuin jollain tavoin meillä semmoista palautumisaikaa ihmisinä ja yhteiskuntana varmaan saatu lainkaan. Ja totta kai osallehan korona-aika, mulle henkilökohtaisesti, mulla on välillä jopa, kehtaako sanoa, että ikävä sitä aikaa sen takia, että silloin oli paljon vähemmän mitään tapahtumia elämässä. Sitten oli sellaista aika perusarkea, oltiin paljon etätöissä, oltiin paljon maalla, koko perhe yhdessä, Kyllä. eli semmoista niin kuin hyvää arkea ja mä taas itse jotenkin jopa vähän kaipaan sitä rauhallisuutta, mutta sitten tiedän, että osalle ihmisistä se on ollut ihan hirveä vaikka yksinäistä aikaa, että tietyllä tavalla sekin ilmiö vähän meitä jakaa, mutta selkeästi tällä hetkellä vaikuttaa mun mielestä vielä niin, että meidän jaksaminen, meidän niin kuin se jotenkin hienosti sanottuna resilienssi tai se sietokyky elämän kolhuihin niin on varmaan vähän alentunut, niin ehkä sellainen ilmiö tässä esillä. Ja sitten kyllä minun on pakko sanoa, että jollain tavoin, nythän paljon puhutaan nuorten mielenterveydestä ja mä itse työelämään liitän sen niin, että kuinka me saadaan ikään kuin työelämään tulevat integroitumaan niin, että heillä on ikään kuin hyvä olla töissä, heidän jaksaminen paranee, ei heikkene, koska tulevat työelämään. Että jollain tavoin se on musta yksi iso ilmiö ja meille, jotka työllistetään muita ihmisiä, niin semmoinen jollain tavoin meillä on aika iso vastuu mun mielestä siitä. Ja sitten samaan aikaan tekoäly, kaikki uudet ihanat teknologiat tuottaa ihan valtavasti mahdollisuuksia. Niin tässä tapahtuu tosi paljon, että jotenkin miten ajattelisi silleen, että jos menisi 10 vuotta eteenpäin ja näkisi tämän ajan, voisi katsoa silleen taaksepäin, niin voisi ehkä vielä paremmin jotenkin ymmärtää tai jäsennellä, mutta yritetään sitä nyt tässä sen verran, mitä me osataan, kun me ollaan tässä kaiken keskellä. Niinpä, joo, ehdottomasti paljon tapahtuu, eikä niin kuin pelkästään hyviä asioita maailmassa. Niin. Miltä nämä ilmiöt teillä näyttäytyy? Tai mikä, jos sä mietit teidän työpaikkaa, taistetta, niin mistä asioista teillä puhutaan? No varmaan ihan ensimmäisenä tulee mieleen toi, minkä mainitsitkin, että on vähän niin kuin semmoinen epävarmuus koko ajan läsnä ja ehkä niin kuin tulevaisuuden näkymät on aika semmoiset utuiset. Ja esimerkiksi niin kuin projektitilanteet saattaa olla semmoisia, että ei nähdä kauhean pitkälle tulevaisuuteen. Et se on varmaan semmoinen, mikä niin kuin ensimmäisenä tulee mieleen ja mikä sitten tietenkin aiheuttaa sitä semmoista epävarmuutta niin kuin omassa työssä ja mikä vaikuttaa sitten tietenkin jaksamiseen ja tietenkin niin kuin myynti on vaikeampaa, että asiakkaillakin on ehkä budjetit jäissä, ei rekrytoida samalla tavalla. Monella on rekrytointikiellot kokonaan ja ihan yhtä lailla on vaikuttanut vaikka meihinkin niin, että jos vertaa vaikka viime vuonna alkuvuoteen, niin rekrytoitiin tosi aktiivisesti, mutta sitten tällä hetkellä ei tehdä rekrytointeja oikeastaan ollenkaan tai ei ainakaan aktiivisesti etsitä mihinkään tiettyihin rooleihin. Ja ehkä siinä niin kuin päällimmäiset ajatukset, mitä mulle tulee mieleen niin kuin tästä tämmöisestä epävarmasta ajasta, mutta toisaalta sitten just tässä vähän juteltiinkin ennen äänityksiä, niin hirveän hyvä aika sit keskittyy niin kuin enemmän siihen sisäiseen tekemiseen. Ja mun mielestä tosi tärkeää, puhutaan tietenkin vähän enemmän tänään siitä, että miten sit voidaan ennaltaehkäistä sitä työssä uupumista ja tukea sitä työssä jaksamista, niin hyvä aika keskittyy sit enemmän siihen semmoiseen sisäiseen tekemiseen ja kehittää niitä omia sisäisiä prosesseja vielä entistä paremmaksi. Ja sitten toisaalta tosi tärkeää korostaa sitä, että se on ihan yhtä lailla tärkeää kuin sitten vaikka se laskutettavan työn tekeminen. Joo, jotenkin mä tuossa kun juteltiin ennen tätä
tätä nauhoitusta, niin mietin, että voiko me kaikki maltettaisiin myöskin niin jotenkin rauhoittua, että jos nyt just tällä hetkellä ei ole satapinnaisessa asiakastyössä, niin miten malttaisi rauhoittua ja tehdä jotain sellaista, millä ikään kuin sitten kun taas on asiakastyössä, niin millä olisi arvoa tai auttaa muita, jotka on. Et tietyllä tavalla semmoinen, mutta se on varmaan aina, jos nyt ajattelee sitä konsulttimaailmaa, niin se on välillä ollaan niin kuin ihan täysillä ja jaksaminen on sen takia jotenkin uhattuna, kun ollaan täysillä siellä asiakastöissä ja sitten jos ollaan penkillä, niin kuin kutsutaan, niin sitten onkin iso huoli, eikä oikein osata ottaa sitä sellaisena hengittely-aikana tai keskittymisaikana, niin ehkä yksi viesti se, että jos istut penkillä, niin kuin älä huoli, että kyllä niin kuin siihenkin on tekemistä tai se on tärkeää työtä, mitä just silloin teet, niin jotenkin, että me osattaisiin kaikki ajatella noin. Joo, ja mun mielestä toi on ylipäätään niin kuin hyvä, kun nostit tuon penkillä olemisen termin, koska meilläkin on ollut hirveästi puhetta siitä, että onko se niin kuin penkillä oleminen edes semmoinen termi, mitä kannattaa käyttää, koska siitä ehkä tulee jo semmoinen olo, että ei ole jollain tavalla tärkeää, että jos ei ole niin sanotusti tekemästä laskutettavaa työtä ja tavallaan, että tuleeko siitä yksilölle semmoinen mielikuva itselle, että mä oon nyt jotenkin niin kuin turha. Mä oon niin kuin vaihtomies. Niin just näin, että kun sillä ajallakin on hirveästi niin kuin tärkeitä asioita, mitä pystyy tekemään, niin me ollaan ehkä pyritty jopa välttämään sitä penkkitermiä niin kuin kokonaan, ettei kenellekään sen takia tulisi sitä kuvaa, että ei olisi jotenkin arvokasta tai tekisi arvokasta työtä. Joo. Ja sitten no mainitsit sen koronan, että se on tietenkin vaikuttanut, niin kyllä meilläkin on huomattu se, ehkä nyt ollaan jo vähän niin kuin toivuttu siitä kyllä enemmän, mutta kyllähän se vei aikaa vaikka, että ihmiset palas toimistoille samalla tavalla töihin ja sitten tietenkin kaikki tunnistaa ne riskit, mitä siihen liittyy, jos jää pitkäksi aikaa yksin kotiin. Ja mekin ollaan niin kuin, tavallaan pyritään hirveän aktiivisesti vaikka kyselemään ihmisten kuulumisia ja pitämään niin kuin sillä tavalla huolta siitä jaksamisesta, niin sitten aina riskinä on se, että jos joku jää kotiin pitkäksi aikaa, niin sitten ei tule kuulluksi ja jotenkin kun ei näe päivittäin eikä välttämättä viikoittain, niin sitten jää ne semmoiset niin kuin kuulumiset vaihdettua ylipäätään. Mutta aika kivasti mun mielestä meillä kyllä ihmiset niin kuin toimistoilla käy ja nähdään kyllä usein, mutta varmasti siis se korona vaikuttanut sillä tavalla, että ehkä sitten herkemmin nykyään myös jäädään kotiin. Ja mitäs mainitsit kolmantena sitten näistä ilmiöistä? Niin sitten vielä jollain tavoin ehkä se niin kuin, nuorten työelämään integroituminen ja se, että miten ikään kuin mun mielestä siihen liittyy useampia kulmia. Yksi on se että joku saattaa miettiä, että kun puhutaan paljon ihan nuorten niin kuin opiskeluaikaisista mielenterveyden haasteista, että millaisessa kunnossa ikään kuin työelämään tullaan, on varmaan yksi näkökulma siihen. Ja sitten toinen on se, että miten varmistetaan se, että varsinkin kun varmaan monessa ajatustyöpaikassa tehdään hybridityötä, että miten varmistetaan se, että millä tavoin ikään kuin ihminen pääsee työn syrjään kiinni tai integroituu siihen porukkaan, koska se, että ollaan, jos kaikki on etänä ja tapahtuu etänä, niin ehkä semmoinen niin kuin sanomattomat, kirjoittamattomat säännöt saattaa jäädä vähän epäselviksi tai voi olla vaikea ylipäätään tutustua ihmisiin. Jotenkin sen, niin kuin, ja tämä nyt ei koske pelkästään nuoria, vaan kaikkien tulokkaiden integroiminen. Mutta ehkä nuorilla sitten, nuorisolaisilla, niin kuin mä sanon, niin on vielä se, että tietyllä tavalla, että mistä löytyy se jotenkin semmoinen työelämä tai semmoinen niin kuin vaatimusten tasapainottelu ja semmoinen vaatimusten realististen, niin kuin realismi siinä, että mitä itseltä vaaditaan. Aika paljon niin kuin tuntuu, että niin kuin työelämään tulijoilla on tosi korkeat vaatimukset omaa itseä kohtaan, odotukset ehkä työpaikkaa kohtaan, niin miten sitä keskustelua ja sitä osaamista ikään kuin senioreilta junioreille
jotenkin jaetaan semmoista, miten mä sanoisin, semmoista niin kuin maallikko-osaamista, että miten meillä tehdään töitä, niin miltä se teillä näyttää? Joo, tosi hyvä kysymys ja siis pakko mainita ihan alkuun se, että paljon jotenkin itsekin kuullut keskustelua sen aiheen ympäriltä, että sukupolvien välillä on tosi isoja eroja siinä vaikka, että minkälaista johtamista niin kuin toivotaan ja vaaditaan, että jos ajatellaan vaikka, että no tietenkin on olemassa niin kuin hyvin vanhakantaisia organisaatioita, mutta että jos mennään ajassa taaksepäin, niin ehkä johtaminenkin on ollut vähän semmoista niin kuin norsunluutornista johtamista, että et jaellaan sieltä niin kuin ohjeita, niin ehkä myös nykypäivän tai ihmiset, jotka tulee nuoremmat työelämään, niin kaipaa semmoista niin kuin coachaavampaa otetta ja ei sellaista, että johtajaa, niin sanottua johtajaa nähdään niin kuin, no sanotaan vaikka puolen vuoden välein jossain kehityskeskusteluissa. Joo, just näin. Vaan sitten, että kaivataan niin kuin sitä kontaktia ihan niin kuin jokapäiväisessä arjessa ja nimenomaan semmoista niin kuin valmentavampaa otetta ja ehkä jopa vähän melkein semmoista kaverillista suhdetta, että ei ehkä ole niin korkea hierarkia ja sitten no jos lähdetään niin kuin liikkeelle siitä, että miten meillä se näkyy, niin ihan tietenkin työhaastatteluissa asti tai niin kuin sieltä lähtien pyritään jo tuomaan esille niin kuin meidän työkulttuuria ja kertomaan avoimesti ja tietenkin toivotaan, että myös meiltä kysytään ja pyritään rehellisesti siitä kertomaan ja sitten jos ollaan siinä vaiheessa, että uusi henkilö meillä aloittaa, niin lähdetään liikkeelle ihan perehdytyksestä. Meillä on esimerkiksi olemassa tämmöinen buddy-systeemi, eli jokaiselle taistelaiselle, joka tänne tulee, niin nimetään tämmöinen oma taiste-buddy. Ja tarkoituksena on siis vaan se, että on ainakin yksi tämmöinen nimetty henkilö, jolta voi kysyä, on se sitten liittyen työhön tai vaikka mistä löydän kahvikupin tai ihan mitä vaan, niin on vaan joku henkilö, jolta voi kysyä. Niin ollaan koettu niin kuin että sitten on matalampi kynnys esittää ihan mitä vaan kysymyksiä, kun on yksi tämmöinen nimetty henkilö. Kuulostaa hyvältä ja mä aina sanon, että mun mielestä se jaksamisen johtaminen tai se jaksamisen tukeminen lähtee itse asiassa sieltä rekrytoinneista. Ja se, että ikään kuin löydetään sellaisia niin kuin oikeanlaisia, että ei niinkään aikaisemmin puhuttiin, että hyvä tyyppi henkilöitä, vaan enemmän sellaisia oikeanlaisia, jotka sopii teidän työkulttuuriin ja sopii teidän maailmaan ja taas teidän työkulttuuri sopii sen työntekijän maailmaan, että se jollain tavoin se niin kuin fitti on tosi tärkeää myös jaksamisen näkökulmasta, koska jos se joka päivä olet duunissa, jossa sun pitää sinnitellä tai se ei jotenkin tunnu hyvältä, niin se on yksi iso riski jaksamiselle tai työuupumukselle. Joo, kyllä just näin ja me ollaan ehkä niin kuin, ollaan hyvin semmoinen arvolähtöinen organisaatio ja pyritään tuomaan, niin kuin sanoinkin, niin rehellisesti niitä meidän arvoja esille jo siinä työhaasteluvaiheessa, mutta myös ehkä ollaan ajateltu niin, että arvot nähdään meillä vähän niin kuin tämmöisenä työsopimuksen jatkeena ja tietenkin toivotaan, niin kuin, että molemmin puolin jaetaan ne samat arvot sitten. Joo. Kuulostaa sinänsä tutulta, kun meillä Heltissä aina sanotaan, että me ollaan hyvin arvo johdettu työpaikka ja meillä siis neljä arvoa, pokka, tarmo, hehku ja lempi. Ja me ollaan esimerkiksi niin kuin rekrytoinnissa käytetty ihan aktiivisesti näitä, että kuinka paljon siinä meidän kandidaatissa on näitä meidän arvoja, miten hän itse ikään kuin itseään jotenkin arvioi arvojen kautta ja sillä jo heti ikään kuin otetaan ne arvot esille ja sitoutetaan, niin kuulostaa, että teillä on hyvin samanlaista toimintaa. Joo, kyllä mä itse näkisin niin ja koen kyllä, että meillä on niin kuin tosi hyvä porukka kasassa sillä tavalla, että tavallaan se kyllä näkyy meidän jokapäiväisessä arjessa myös mun mielestä, että jaetaan niitä samoja arvoja ja toki niin kuin ne arvot ohjaa kaikkea päätöksentekoa ja tekemistä ylipäätään, niin mun mielestä se myös luo semmoista tietynlaista turvaa, että on jotenkin jotain semmoisia ohjenuoria, minkä perusteella toimitaan ja tehdään päätöksiä. Joo.
Ja mä näkisin, että nostit tuossa paljon asioita esille, mitä voisi ajatella, että mitkä on sellaisia ikään kuin työuupumusta ehkäiseviä tekijöitä ja sitä jaksamista lisääviä. Ja kun puhuit siitä turvasta, niin kyllähän se niin kuin ilmiönä se epävarmuus, koko niin kuin maailman epävarmuus, Suomessa epävarmuus ja työpaikoilla epävarmuus, niin kyllähän se vaikuttaa ihmisiin niin, että haetaan ikään kuin sellaista turvallisuutta. Se turvallisuuden tunne on monilla kokenut kolauksen, niin työpaikat parhaimmillaan niin kuin pystyvät lisäämään sitä turvallisuuden tunnetta ihan sillä, että tyyliin on ne pysyvät arvot, on tietyt ikään kuin sellaiset tehtävät, joita tietää, että okei, mun viikko täyttyy tällaisista asioista. Mä voin itse vaikuttaa näihin. Että sellaiset tavallaan pysyvät asiat työpaikoilla, niin musta se on ääritärkeää tällä hetkellä, että niitä sanotetaan, että nämä on ne meidän arvot ja nämä ei tästä niin kuin miksikään muutu, vaikka maailma ympärillä muuttuisi. Ja tämä on se näin meillä toimitaan tai näin meillä tehdään töitä, niin jollain tavoin mä näen itse tällä hetkellä tosi tärkeäksi ja työpaikkojen vastuu tai oikeastaan mahdollisuus tukea sitä turvallisuuden tunnetta on iso ja siitä ikään kuin ihan keskusteluporukan kanssa, että mitkä meillä on niitä asioita, jotka teille luo sellaista turvallisuuden tunnetta, niin sellaista keskustelua työelämään lisää, koska se tukee jaksamista. Joo, kyllä ehdottomasti ja minusta on mielenkiintoista. Kuulin hiljattain tämmöisestä tutkimuksesta, että mitä nuoretkin toivoo työelämältä ja vaikka minkälaiset organisaatiot kiinnostaa, niin jotenkin ihmeellisesti vaikka niin kuin joku voisi ajatella, että nuorten unelma-ammatti on nykyään vaikka joku some-influenceri tai mikä ikinä nyt tällainen, mutta sitten oikeasti kiinnostaakin ihan niin kuin tämmöiset perinteiset isommat organisaatiot ja se on lähtöisin nimenomaan siitä, että tässä hetkessä kaivataan sitä turvallisuuden tunnetta ja ehkä ajatellaan, että semmoisessa isommassa organisaatiossa, joka on ollut olemassa jo pitkään, niin sieltä voi löytyä sellainen turvallinen työympäristö. Joo. Niin musta se on tosi mielenkiintoista. Mutta pitäisikö meidän ehkä vähän summata ylipäätään, niin kuin, että minkälaisilla keinoilla voidaan ehkäistä sitä työuupumusta, ettei jouduttaisi siihen pisteeseen? Joo, ja mun näkökulma on nyt siihen, niin kuin, että mitä työpaikalla ja mitä työssä voidaan tehdä. Toki tästä voi myös sitten ihan hyvin kääntää siihen, että mitä mä itse voin tehdä tai varmistaa tai jollain tavoin jutella omalla työpaikalla. Mutta että tuossa toi turvallisuuden tunne mainittiin jo ja työuupumus ihan tutkimuksen mukaan ja kliinikkona mä oon varmasti päässyt näkemään, kokemaan, hoitamaan satojen tai juttelemaan satojen työuupuneiden kanssa, niin nämä on asioita myös, jotka sieltä nousee niiltä vastaanotoilta, niistä keskusteluista ylös, niin useimmiten ajatellaan, että työuupumus johtuu liiasta työstä tai että työmäärä on liiallinen ja ei sitä voi sivuuttaa siis Kyllä työmäärä, jos se jatkuvasti on yli ikään kuin omien resurssien, niin totta kai se on yksi iso riskitekijä. Mutta mä ehkä psykologina tykkään enemmän puhua siitä, tai oikeastaan työmäärääkin tarkastella hallinnan tunteen kautta. Eli se on meille, ja se on varmasti nyt taas tässä ajan hetkessä epävarmuudessa, niin se, että meillä ikään kuin syntyy jotenkin se tunne siitä, että meillä on asiat hallinnassa ja se tunne syntyy monista asioista. Mä itse asiassa tässä kohti voin kertoa yhden esimerkin, miten jos tuntuu, että mistään muualta ei saa hallinnan tunnetta, niin sitä voi saada myös pyykin pesemisestä. Mulla oli joskus, siitä on vuosikausia aikaa yksi vastaanotolla, siis työuupunut tai tosi isossa riskissä, ei muistaakseni ollut vielä sairauslomasta puhetta, mutta joka tapauksessa työuupunut semmoinen 30 devaaja kundi ja hänellä siis hän kuvasi tilannetta, että työssä on jotenkin sellainen olo, että
että on tikettejä, joita hänen pitäisi sieltä jonosta poimia ja lähteä kehittämään asioita, mutta hän ei enää niin kuin tunnista, että mikä on iso asia, mikä on pieni asia, mikä on helppoa, mikä on vaikeaa. Että jotenkin kaikki vaan näyttää samalta mössöltä ja samaan aikaan hän kertoi, että kotona on pienet lapset ja jotenkin semmoinen kotiarki on kaaosta. Ja mä en muista, miten me päädyttiin keskustelussa sitten pyykin pesemiseen. Varmasti kysyin häneltä, että mikä olisi sellainen asia, että jos sä saisit nyt yhden asian ikään kuin poimia, että minkä homman sä haluaisit ottaa hanskaan. Ota semmoinen helpoin asia, mikä sä uskoisit, että saisit hoidettua. Ja hän siinä tovin mietti ja sitten sanoi, että se on pyykin peseminen. Ja sitten mä että okei, kerro lisää. Hän kuvaili sitä, että pyykinpesuprosessi oli nyt heillä rikki, koska se kaappi, mihin laitetaan, tai se laatikko, mihin laitetaan puhtaat vaatteet, niin se oli niin täynnä, että sinne ei enää mahtunut, niin sitten ei voinut pestä, tai sitten tavallaan likaiset vaatteet oli lattialla, koska niitä ei saanut sinne puhtaisiin, ja se prosessi oli rikki, ja hän sen hyvin tarkkaan mulle kuvaili, että miten se prosessi toimisi parhaiten, ja sovittiin, että hän ottaa sen hallintaan. Ja kun me seuraavalla kerralla nähtiin, niin mä näin jo ovelta, kun mä hänet kävin siitä aulasta hakemassa, tai sieltä aulasta, että hän jotenkin sille myhäili. Ja sitten ihanasti kuvasi mulle, että mä otin sen pyykin pesemisen hallintaan, että mä siivosin aluksen puhtaiden kaapin ja sitten mä sain ne likaset lattialta. Ja tiedätkö, että ihan ihmeellistä, että nyt mulla on sellainen olo, että mä ehkä työssäkin niin kuin pärjään taas tai saan jotenkin jaoteltua paremmin asioita. Ja tämä kuvastaa mun mielestä hirveän hyvin sitä, mistä on kyse hallinnan tunteessa. Kyllä. Että sulla on joku asia, mikä sä masteroit sen, sä näet sen lopputuloksen ja sitten sä voit vähän niin kuin kiittää vielä itseäsi, että hyvin hoidettu. Niin tämä on yksi asia, jolla ikään kuin pystytään myös sit, jos viedään se työkontekstiin, niin työssä ikään kuin tukemaan ihmisten hallinnan tunnetta ja miettimään, että mitä ne elementit on, mistä se hallinnan tunne syntyy. Miten sä vastaisit, mitä ne teillä on teidän työssä tai mitä ne on sun työssä? No ehkä ensimmäisenä tulee mieleen tämmöinen tosi konkreettinen asia, että me ollaan pyritty taistella pitämään tosi tiukasti esimerkiksi kiinni siitä, että meillä ei tehtäisi ylitöitä. Eli työpäivä pysyisi siinä 7,5 tunnin mittaisena ja se on tietenkin niin kuin, voin omastakin kokemuksesta sanoa, että joskus se on hankalaa, koska vastuu siitä on tavallaan jokaisella itsellään. Toki niin kuin minä vaikka seuraan meillä töissä sitä, että kenelläkään ei tulisi niitä ylitöitä ja sitten toisaalta jos niitä tulee joskus, niin kannustetaan heti sit pitämään ne vapaina. Joo. Että pystyisi ottamaan takaisin. Ja toki aina on sellaisia aikoja välillä, että joutuu puristamaan vähän enemmän, mutta nimenomaan sitten pyritään kyllä ottamaan ne takaisin. Ja sitten mitä mä ehkä itse ajattelen, mikä luo mulle myös sitä hallinnan tunnetta ja uskon myös, että luo sitä muille, niin meillä on tämmöisiä toistuvia, vaikka maanantai on meillä tämmöinen aika palaveripainotteinen päivä, nimenomaan niin kuin sisäisiä palavereita. Ja silloin ne palaverit on sellaisia, että usein asetetaan tulevalle viikolle jotain tavoitteita, käydään läpi yhdessä niin kuin minkälaisia tehtäviä voi olla sille kuluvalle viikolle, miten me voitaisiin tukea toisiamme niissä. Ja sitten tavallaan jotenkin, kun kaikki on samalla kartalla siitä, että mitä ehkä sillä viikolla tulee tapahtumaan, niin ei aina voi tulla yllätyksiä, mutta niin kuin pääasiassa ei tule. Että kaikki on samalla kartalla siitä, mitä tapahtuu. Ja ehkä siinä niin kuin tämmöiset selkeät tavallaan, niin kuin tosi selkeät, mitä meillä on viikoittain. Ja toki tiedän sitten, että paljon niin kuin meidän projektityössäkin käytetään tämmöisiä daylejä, weeklejä, missä käydään yhdessä läpi tehtäviä, mitä tullaan viikon aikana tekemään. Niin ainakin itse koen, että semmoinen tietynlainen ennustettavuus luo sitä semmoista hallinnan tunnetta myös siihen työhön. Joo. Mä oon itse jonkin verran päässyt näkemään niin kuin devaajien, kehittäjien ja niin kuin
ATK-alalla toimivien työtä, niin musta siellä on hirveästi hyviä työkaluja just siihen, että miten tuetaan sitä hallinnan tunnetta, just niin kuin sanoit, dailyt ja weeklyt ja retrot ja jotenkin koko niin kuin projektityökalut, mitä menetelmää käytetäänkään, niin ne on niin kuin tosi hyviä mun mielestä siihen. Ja se on ihan aidosti yksi tekijä, jolla ikään kuin sitä työuupumusta pystytään ennaltaehkäisemään. Eli tuottaa ihmisille hallinnan tunnetta. Se on työpaikan tehtävä, se on tiimien tehtävä, totta kai se on jokaisen oma tehtävä lähteä sitä hakemaan. Kyllä. Sitten mä seuraavaksi ottaisin esille, itse asiassa 3 ensimmäistä voisi ajatella, että on hyvinkin sellaisia psykologisia perustarpeita. Eli toisena ottaisin esille sitten sen, että onnistumisen kokemukset on ihan ääritärkeitä ennaltaehkäisemään työuupumusta. Joka ikinen työuupunut, jonka kanssa mä oon jutellut, niin ensinnäkin sano, että hei, hallinnan tunne on ollut kadoksissa jo pitkään. Sitä ei jotenkin, sitä ei niin kuin saavuta edes sitä tunnetta, miltä se tuntuu. Toinen, mistä aina puhutaan, on se, että mä en muista, koska mä viimeksi olisin kokenut silleen, että mä oon onnistunut jossain tai mä oon saavuttanut tavoitteet tai mä oon jotenkin kokenut, että mä oon hyvä työssäni. Ja tämä on tunne, joka on äärimmäisen tärkeä jaksamisen kannalta. Meistä jokainen tietää, että on tosi ikävää olla työssä, jos koko aika on sellainen olo, että mä en ihan ole kartalla tai mä en ihan tiedä, mitä mun pitäisi tässä tehdä tai mä en osaa. Niinpä. Niin totta kai 80% kun on sitä, että tietää olevansa kartalla ja hyvä työssään, sit voi aina välillä hypätä vähän epämukavuusalueelle, mutta ei toisinpäin. Niin jotenkin se onnistumisten kokemus, mä tykkään siitä sanasta tosi paljon, niin sen ikään kuin rikastuttaminen työpaikalla, yhdessä puhuminen, että missä me ollaan hyviä, missä me ollaan onnistuttu tällä viikolla tai jokainen itsensä kanssa käydä kerran päivässä keskustelua, että missäs mä oon taas tänään onnistunutkaan. Niin se on ikään kuin, sillä sanotetaan sitä tunnetta, sellaista hyvän olon tunnetta, mikä toimii puskurina siihen, että me uuvutaan tai jollain tavoin paletaan työssämme loppuun. Ja se onnistumisten kokemusten jotenkin poiminta tai huomioiminen, niin se on hirveän nastaa duunia vaikka tiimin kanssa tehdä ja semmoista eteenpäin vievää keskustelua. Psykologit paljon puhuu siitä, että meillä on tämmöinen niin kuin meidän itsekritiikki tai semmoinen kriittinen ääni on tai meidän aivoissa on paljon kehittyneempi ihan evoluution kautta se, että me nähdään paljon enemmän riskejä ja vähän semmoisia vaaranpaikkoja kuin niitä paikkoja, että hyvin menee ja onnistutaan duunissamme, niin meidän pitää opettaa meidän aivoja koko aika ikään kuin poimimaan myös niitä hetkiä. Ja ehkä maailman käytetyin tai maailman yksi käytetyimmistä työkaluista on kiitollisuuspäiväkirja, jonka voi kääntää tähän työkontekstiin niin, että päätä, että joka päivän jälkeen sä listaat vaikka kännykkään tai johonkin ruutuvihkoon niin 3 asiaa, jossa tänään onnistuit. Siinä on 2 asiaa, mitä tapahtuu. Ensinnäkin sä huomioit ne ja sit sä opetat sun aivoja, että jo päivän aikana sä rupeat miettimään, että ai niin, mun pitää tänään taas se 3 asiaa keksiä. Mä rupean skannaamaan, että missäs mä tänään onnistuin. Ja sit kun ne vielä kirjoittaa paperille tai kirjoittaa kännykkään tai johonkin työkaluun, niin se ikään kuin palauttaa mieleen ne hetket, koska ne tunteethan monesti on aika ohikiitäviä tai jopa sä et edes huomioi, että tämäkin meni ihan tosi hyvin. Joo, kyllä. Niin jotenkin niihin keskittyminen, niin se on taas yksi suojaus työuupumusta vastaan. Ja sitten itse asiassa 3, jos nyt miettii noita meidän psykologisia perustarpeita, on se hallinnan tunne, autonomian tunne, että mä itse pystyn määräämään tai päättämään asioista, on se oma kyvykkyyden tunne, onnistumisen kokemukset, niin 3 se, että tunne siitä, että mä kuulun porukkaan ja ylpeys siitä, että hei, mä oon tämän porukan jäsen. Ja jos miettii taas tota sellaisena työpaikkatasoisena tekemisenä, niin sehän on just sitä, että mitä me ollaan yhdessä, miksi me ollaan yhdessä,
miten ikään kuin, miten me toimitaan yhdessä, kaikki on tärkeää. Mä luin teidän culture bookia, niin musta siellä on hirmu paljon tätä yhteenkuuluvuutta ja sitä, että millainen työpaikka ja miten te teette yhdessä, niin mitä tuleeko jotain esimerkkejä mieleen, että mitä te teette ton tunteen vahvistamiseksi? No siis ihan ensinnäkin pitää mainita, niin kuin, että ainakin itse koen, että taisteella on aidosti oikeasti niin kuin tosi hyvä porukka kasassa ja ehkä nimenomaan se lähtee liikkeelle niistä arvoista, niin kuin puhuttiinkin jo aikaisemmin ja kaikki jakaa ne samat arvot, mutta meillä siis ihmiset käy tosi aktiivisesti toimistoilla ja aidosti oikeasti jotenkin tykkää viettää aikaa yhdessä. Ja sitten ehkä kun se meidän työskentelytapa on vähän erilainen niin, että me ei myydä yksittäisiä ihmisiä asiakkaille eteenpäin, vaan aina saa tehdä niin sanotusti taistetiimissä töitä, niin se jo lisää jotenkin sitä semmoista tiimihenkeä, että saa tehdä siinä omassa porukassa ja niin kuin koen, että se myös niin kuin koetaan meillä tosi tärkeäksi, että sä saat tehdä taistelaisten kanssa töitä. Ja sitten toki niin kun, meillä on tällaista ihan niin kuin työajan ulkopuolistakin toimintaa, mitä työnantaja tukee. Meillä on olemassa tämmöisiä taisteklubeja, joita saa siis perustaa ihan, jos on vaikka joku harrastus, niin jonka ympärillä on paljon ihmisiä, niin saa perustaa tämmöisen klubin ja sitten voi työajan ulkopuolella puuhailla sen harrastuksen parissa. Meillä on esimerkiksi hyvin aktiivisia, on lautapeliklubi, on kiipeilyklubia, kaiken näköistä siis erilaista toimintaa, että ihmiset tykkää viettää aikaa tosi paljon yhdessä. Ja sitten meillä on esimerkiksi, tuli noista onnistumisista vielä mieleen, niin meillä on siis kerran viikossa tämmöinen koko firman yhteinen mantlitapaaminen. Ja siellä käydään siis yhdessä läpi nimenomaan just sitä, että mitä on kuluvan kuukauden aikana niin kuin koko yrityksenä saavutettu, mitä on ylipäätään tullut tehtyä. Siellä ihmiset jakaa mun mielestä tosi kivasti. Meillä on usein siinä lopussa on sitten semmoista yleistä keskustelua, että saa ihan avata suunsa, jos on jotain sanottavaa, niin siellä ihmiset jakaa tosi kivasti niin kuin ajatuksia. Ja sitten ihan viikkotasolla meillä on tämmöiset WhatsApp-weeklit, missä jaetaan siis kuulumisia. Joo. Ja musta on jotenkin upeata ja se kertoo siitä, niin kun, että meillä oikeasti koetaan sitä semmoista turvallisuuden tunnetta, että ihmiset jakaa aika henkilökohtaisiakin asioita. Ja jotenkin niin kuin uskaltaa myös töissä tuoda niitä esille. Ja musta se on ihanaa, koska jos vaikka mietitään työuupumusta ja työssä jaksamista, niin useinhan se semmoinen uupuminenkin on monen asian summa. Että tuskin se johtuu pelkästään vaikka työstä, vaan sitten saattaa olla myös henkilökohtaisessa elämässä jollain tapaa haastavaa. Niin semmoisia asioita uskalletaan jakaa ja sitten totta kai niin kuin työnantajana pyritään tulemaan vastaan myös silloin, kun yksilöllä on haastavaa. Että on se vaikka sitten, että voi tehdä lyhennettyä työaikaa tai mitä ikinä sitten kokeekaan tarpeelliseksi tai ohjataan työpsykologille tai minkä sitten kukakin kokee niin kuin tarpeelliseksi. Mutta musta se on tosi tärkeää, että jotenkin uskalletaan jakaa avoimesti ja rehellisesti niitä kuulumisia. Joo. Ja hyvä, että nostit esille tuonne, että kun työuupumuksesta puhutaan, niin mehän ollaan kokonaisuuksia. Eihän me ole sille, että Tanja töissä ja Tanja kotona. Ja kyllähän ne, että mitä siellä kotopuolessa tapahtuu, niin nehän vaikuttaa siihen resurssiin, siihen kapasiteettiin, jolla mä pystyn työtä tekemään. Ja nykyään jollain tavoin niin kuin mä ajattelisin, että vielä enemmän se ihan jopa kodin katto ja seinät vaikuttaa siihen, että jos mulla on kotona jotenkin niin kuin, vaikka ollut korona-aikana niin kuin ahdastaa tehdä töitä tai paljon keskeytyksiä, pienet lapset, niin tavallaan sehän on suoraan vaikuttanut työssä jaksamiseen. Eli kyllä se privaattielämä on tosi tärkeää pitää mukana. Miksi mä esimerkiksi työuupumuksesta puhun sitten kuitenkin niistä asioista, mitä työpaikoilla voidaan tehdä, niin on se, että me pystytään niihin vaikuttamaan. Että sinne joskus tekisikin mieli mennä joku vaikka laittamaan aikaisemmin nukkumaan tai katkaisemaan some jonkun kotona aikaisemmin, mutta mehän ei työpaikoilta sinne päästä. Että se meidän hallinnassa tai meidän vastuulla on se, mitä työssä
tapahtuu. Kyllä. Ja sitten myös mun mielestä ainakin, jos on vaikka niin, että nimenomaan henkilökohtaisessa elämässä on haastavaa, ja toki usein se näkyy sitten myös niin, että ehkä ei suoriudu ihan täysillä työelämässä, niin työ voi tuoda myös sitä semmoista nimenomaan sitä hallinnan tunnetta ja turvaa myös niissä henkilökohtaisen elämän haasteissa. Ja se voikin olla niin, että työ onkin sitä palauttavaa niistä kaikista muista tavallaan haasteista, mitä elämässä on. Joku sanoisi, että paeta töihin, mutta mä ehkä ajattelisin sen niin, että jos kotona on haastava tilanne päällä, niin joskus voi ikään kuin päästä töihin, ikään kuin vähän irrottautumaan siitä haastavuudesta ja päästä tekemään niitä asioita, missä on hyvä ja missä kokee hallinnan tunnetta ja kuuluu porukkaan, niin se tekee hyvää ja se jopa lisää ikään kuin resursseja sitten taas kohdata ehkä niitä privaattielämän haasteita. Sitten mä nostaisin vielä muutamia semmoisia tekijöitä esille, mitä me tiedetään tutkimuksesta ja mitä me tiedetään ihan käytännön elämästä, joilla ikään kuin voidaan ennaltaehkäistä työuupumusta, niin pakko palata niihin arvoihin ja työn merkityksellisyyteen. Se on iso asia, se on iso voimavara, jos mä itse ikään kuin koen, että mä saan tehdä merkityksellistä työtä. Mä itse siis koen valtavasti sitä ja tavallaan ja vielä se, että mä koen, että mä saan tehdä sillä tavoin työtä omien arvojen mukaisesti. Mä uskon niihin työpaikan arvoihin. Ja sen takia jotenkin, jos joku joskus, mäkin olen varmasti nuorempana ajatellut, että miksi niistä arvoista nyt niin paljon vouhkataan, että nehän nyt on ja kuka niitä nyt ajattelee. Mutta mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin sitä enemmän mulle merkitsee niin kuin henkilökohtaisesti se, että työpaikalla on arvot, joihin mä uskon. Ja ne on sellaisia, että pahinta on siis se, että on hienot arvot ja sitten toimitaan täysin niiden vastaisesti, niin se on niin kuin sellainen arvoristiriita, mikä pahimmillaan oikeasti myös vaikuttaa siihen työssä jaksamiseen. Tai se, että työtä ei voi, puhuttiin tuossa aikaisemmin ennen kuin tultiin tähän tilaan, niin siitä, että esimerkiksi sairaanhoitajilla tällä hetkellä paljon joutuu tekemään sellaisia päätöksiä, jotka on omien arvojen vastaisia tai jopa jättää asioita hoitamatta. Ei pelkästään varmaan sillä toimialalla, varmaan monella muullakin, niin jollain tavoin se, että pystyy tekemään töitä sillä tavoin omien arvojen mukaisesti ja kokee merkitystä, niin se on ääritärkeä asia. Ja mä ajattelisin, että sitten taas työpaikoille ja työkontekstiin vietynä, niin ne on kivoja keskusteluita, kun yhdessä mietitään, että miksi me ollaan työpaikka, miksi me tehdään arvokasta työtä, millaista arvoa me tuotetaan asiakkaille ja itsellemme ja jopa ehkä yhteiskunnalle, niin semmoinen miksi-keskustelu, niin se on tosi tärkeää ja se on todella tärkeää nyt just tässä ajan hetkessä. Ja se on myös hirveän mielenkiintoista, koska eri ihmiset, sit kun käy sitä keskustelua, niin saattaa painottaa vähän eri merkityksiä ja se rikastaa sitä yhteistä keskustelua. Niin se on jotenkin tämä niin kuin arvoista puhuminen ja työn merkityksellisyys on yksi ennaltaehkäisevä tekijä työuupumukseen. Ja sitten jos mä vielä vähän kelaan tätä listaa läpi, niin poimi sieltä sellaisia, mistä sulla tulee sitten hyviä esimerkkejä. Sitten vielä pari asiaa ottaisin esille. Mä en tiedä, onko teillä tällaista ilmiötä tai oletko havainnut sitä, mutta korona-aikaan, kun ihmiset oli paljon etänä ja ehkä semmoinen epävarmuus ja huoli noussut, noussut ihan vaikka omasta terveydestä, niin jollain tavoin konfliktit ja ristiriidat vähän mun mielestä lisääntyi työelämässä. Et jotenkin se, että kun oltiin pelkästään niin kuin kirjoitetun informaation varassa, niin jossain työpaikalla puhutaan slack-gateista jopa, että joku pieni asia saakin ihan valtavat mittasuhteet ja siitä tulee valtavan pitkiä semmoisia slack-threadejä sen sijaan, että jos kaikki olisi ollut ikään kuin työpaikalla ja sellaisessa normaalissa hetkessä, niin se olisi ehkä kuitattu jotenkin muulla tavoin.
sitten jos viedään siihen jaksamiskontekstiin, niin toki se, että jos on ristiriitatilanteita, niitähän aina siis työpaikalla tulee. Saattaa tulla ihmisten välisiä konflikteja, niin niihin ikään kuin niihin puuttuminen ja asioista keskustelu ja jotenkin asioiden ratkaiseminen, niin se on tosi tärkeää jaksamisen kannalta, koska se, että jos mulla on jotenkin, jos mua pelottaa tai jos mä koen epäoikeudenmukaisuuden tunnetta vaikka jonkun työkaverin kohdalta tai esihenkilön kohdalta, niin sehän on tunne, joka kalvaa. Ja jos sitä ei ratkaista, niin se kalvaa koko ajan enemmän ja enemmän. Ja ihan tutkimustenkin mukaan, niin se voi olla yksi työuupumuksen aiheuttava tekijä. Että niin kuin semmoinen jatkuva jotenkin ristiriita tai semmoinen konfliktitilanne. Pahimmillaan siis puhutaan kiusaamistilanteista, mutta ihan semmoiset, mä sanoisin, että ei tarvitse olla niinkään vakavia, vaan sellaisia niin kuin ristiriitoja, joita ei käsitellä, niin ne ei välttämättä ole ainoa syy, mutta ne saattaa olla se syy, joka joskus katkaisee kamelin selän. Joo, ehdottomasti ja niin kuin just sanoit, että ei välttämättä tarvitse olla kyse vaikka kiusaamisesta tai oikeasti jostain vakavasta asiasta, vaan sehän voi olla ihan joku tällainen, että joku on niin kuin kiireessä sanonut jonkun asian, minkä joku toinen tulkitsee jollain tavalla negatiivisesti tai ottaa jotenkin, että tämä joku asia on nyt ollut vaikka mun syy. Että ne voi olla ihan tämmöisiä niin kuin tosi arkisia ja tavallaan pieniä tilanteita ja meilläkin niin kuin mainitsin siitä, että koen, että meillä ihmiset tosi avoimesti ja rehellisesti pystyy jakamaan ajatuksia, niin myös jotenkin ollaan pyritty painottamaan sitä, että jos on jotain, mikä vaivaa tai nimenomaan töissä on vaikka tullut jotain, että kokee, että joku on sanonut ikävästi jotain, niin ne keskusteltaisiin niin kuin mahdollisimman nopeasti läpi, koska nimenomaan sitten ne jää kalvamaan helposti, että jos asiat jää vaan leijumaan ilmaan. Joo. Ja just se, että niin kuin mieluummin niin, että puhutaan asiat kuin että kirjoitettaisiin, koska siinäkin voi olla, tai ihmisillä on myös tosi isoja eroja siinä, että vaikka minkälainen kirjallinen ilmaisu on versus sitten näin niin kuin kasvokkain, kun puhutaan. Ja se, mikä ehkä tälle psykologina taas tulkitsen sitä niin, että se on myös semmoinen oikeudenmukaisuuden tunne tai kokemus on yksi semmoisista perustarpeista. Ja se, että se voi olla niin kuin esihenkilö, jos on niin kuin esihenkilöllinen organisaatio, niin joskus saattaa kokea, että päätökset on epäoikeudenmukaisia. Tai se voi olla oman kollegan puolelta. Ja tuossa mä vastuuttaisin siis kaikki siihen. Eli jos mä koen, että nyt joku Slack-viesti vaikka tuntuu osu ja uppos, niin mun tehtävä on myös nostaa lapa pystyyn tai selventää tai sanoa, että hei, että tämä tuntui musta nyt ikävältä, miten sä tämän kirjoitit, että voidaanko jutella. Eli se ei ole pelkästään johdon tai esihenkilön vastuuta jotenkin varmistaa, että asioihin puututaan, vaan erityisesti, jos ajattelee, että me tehdään hybridityötä, niin sehän tuo myös yksilölle paljon enemmän vastuuta tietyistä asioista, niin tässä on musta ehkä yksi sellainen vastuu, joka meillä on kaikilla työelämässä, että jos mua harmittaa joku asia niin, ja jonkun toisen käyttäytyminen, niin mun tehtävä on myös ikään kuin sanoa, että hei, nyt mua harmittaa tämä asia ja käydä rakentava keskustelu. Ja se ei ole helppoa. Voin niin kuin omasta kokemuksestakin sanoa, että itse asiassa kävin tässä omaa kasvukeskustelua just perjantaina, niin tämä oli yksi niistä teemoista, minkä itse nostin siellä esille, että missä itselläkin on kehittymistä, että jotenkin uskaltaisi tietyllä tavalla antaa sitä palautetta niin kuin rohkeammin, että jos joku asia ei tunnu itsestä hyvältä ja vaikka onkin monta kertaa nyt sanonut, että taisteella jaetaan avoimesti ajatuksia ja ollaan rehellisiä ja pyritään siihen, niin ei missään nimessä olla täydellisiä siinä. Ja meilläkin on esimerkiksi ollut ihan ulkopuolisia kouluttajia vaikka pitämässä tämmöisiä palautteenantoworkshoppeja, mitkä on sitten koettu kyllä tosi hyödylliseksi. Joo. Tunnistan hyvin semmoisen kriittisen tai korjaavan palautteen antaminen on mun mielestä yksi vaikeimpia asioita työelämässä. Niinpä, ei ole kenellekään helppoa. Ja sitten vielä ehkä yhden asian nostaisin esille näistä työuupumuksen ehkä niin kuin ennaltaehkäisevistä tekijöistä ja tämä ei ole mitenkään vähäisin asia, niin on se, että miten me tehdään
töitä aivoterveellisesti. Ja tarkoitan sitä, että meillähän on tällä hetkellä työelämä, jossa on siis koko aika tietoa, ihan hirveästi ärsykkeitä, ihan älyttömästi häiriötekijöitä ja me itse ollaan itse asiassa suurin häiriötekijöiden tai oman työn häiriköijä, niin jollain tavoin sen miettiminen, että miten se oma työpäivä soljuu ja miten meillä tehdään töitä, miten pystytään keskittymään, miten ikään kuin annetaan toisille keskittymisrauha, miten suojaudutaan siltä, että joka hetki ei jokainen ihana teknologinen älykello tai älypuhelin tai äly sitä tätä häiritse, miten me sovitaan siitä tai onko meillä yhteisiä sopimuksia, että mihin viestimiin vastataan milläkin aikataululla. Eli se jollain tavoin se niin kuin ärsykkeiden määrä on tällä hetkellä niin suurta, että meidän pitää olla todella hyviä ikään kuin oman työn johtajia ja sitten samaan aikaan muiden työn johtajia siinä, että me ikään kuin annetaan meille rauha keskittyä ja tehdä sitä työtä. Mä oon itse niin kuin aivot kiinnostaa mua valtavasti, tämä aivotyö, niin aika huolissaan ihmisten keskittymiskyvystä. Mulla on tästä hauska esimerkki, kun oli valmentamassa tuossa ennen joulua yhdessä tilaisuudessa ja oliko se nyt, että meillä alkoi 9 tai leikitään, että meillä alkoi 9 valmennus ja sitten jengiä tuli sinne tilaan jo vähän niin kuin aikaisemmin. Joka ikisellä oli puhelin edessä ja niin kuin viimeisiä meilejä ja släkkejä sille ihan niin kuin hikipäässä siellä hakattiin. Ja naurettiin sitten jonkun kanssa, että mitä aikaisemmin tehtiin tällaisessa tilanteessa, jos sä tuut johonkin koulutukseen nyt vaikka sä oot 10 ennen, niin sähän istut, ehkä otat sen paikan ja sit sä rupeat juttelemaan muiden kanssa tai sä oot hiljaa ja ajattelet jotain, mutta sellaiseenhan meillä niin kuin ei ole tällä hetkellä, niin kuin, me ei tajuta tehdä sitä, vaan se puhelin vie meidät, niin kuin, se antaa meille, se vie meidät toiseen maailmaan. Toki se on vähän semmoinen pakokeinokin, mutta me ollaan niin addiktoituneita ja sitä niin kuin sälää ja säpinä on niin paljon, että me ei malteta ennen kuin kun se valmentaja astuu lavalle ja avaa suunsa ja sanoo, että nyt laitetaan kännykät pois, niin siinä vielä viimeiset tekee viimeiset mailit, niin tavallaan jollain tavoin se, taas jos tämä vie jaksamiseen, niin meiltä puuttuu kaikki semmoiset mikrotauot, ellei me oteta niitä. Että jos sulla on niin kuin 2 minuuttia aikaa kauppajonossa, niin katot sä sen aikaa sun kännykkää vai oot sä vaan ja vaikka hengität ja mietit, että mitäs tänään laittaisi ruuaksi tai mietit jotain päivän menoa. Niin jollain tavoin siihen kiinnittäminen huomiota, että miten me ehdottomasti työkontekstissa, miten me tehdään töitä. Joo, mun mielestä on jotenkin hirveän hyvä nosto ja on tästäkin kuuluu itse palautetta, kun kerran mainitsin ääneen, että on ihminen, joka siis työmatkoilla myös usein tekee töitä. Et esimerkiksi mulla ei edes ole siis pitkä työmatka, että julkisilla kun kuljen, niin menee semmoinen 0,5 tuntia, mutta sitten sanoin, että tykkään vaikka metrossa tehdä töitä. Ja työkaveri sanoi sitten siihen, että sun pitäisi kyllä ehkä välillä ajatella niin, että ottaisit ne hetket niin kuin semmoisena palauttavana aikana tai tekisit sen työmatkan aikana jotain, mistä niin kuin sä nautit ja mikä on sulle tärkeää sen sijaan, että jotenkin yrittää olla mahdollisimman tehokas koko ajan ja käyttää jokaisen olemassa olevan minuutin siihen, että voi nyt edistää vaikka työasioita. Niin se jäi kyllä itsellekin mieleen ja sitten olen kyllä huomannut kanssa sen, että jos on vaikka tosi kiireinen päivä, niin sillä on hirveän iso merkitys, että jos mä menen vaikka 5 minuutiksi ulos ja kävelen korttelin ympäri, niin miten paljon se semmoinen pieni palauttava hetki jotenkin lisää sitä jaksamista siihen työpäivään. Mitä muita hyviä omia jaksamisen lisääviä keinoja sulla on käytössä? No ehkä mulle niin kuin isoin juttu on se, tai yksi isoimmista, koska mulla on myös henkilökohtaista kokemusta siitä, nimenomaan aikaisemmasta työpaikasta ennen kuin taisteelle tulin, että oltiin jo ehkä siinä pisteessä, että oltiin aika lähellä sitä työuupumusta ja meillä silloin oli siis tämmöinen systeemi, että ei ollut määritetty työaikoja siis etukäteen eikä tavallaan ollut
jotenkin semmoista yhteistä sopimusta siitä, että päivässä on oikeasti aikoja, kun sun ei tarvitse olla tavoitettavissa. Niin musta on ollut hirveän ihanaa ja mitä itsekin painotan, kun perehdytän uusia työntekijöitä vaikka meille, niin meillä riittää se, että sä teet päivässä sen 7,5 tuntia töitä ja sun ei tarvii olla päivystämässä vaikka Slackia. Että kun sä päätät itse, että sun työpäivä loppuu, niin sä saat oikeasti lopettaa sen. Ja sitten kun mainitsit noista ärsykkeistä aikaisemmin, niin Slackissähän on tämmöinen toiminto, että voi pistää siis pauselle kaikki notifikaatiot. Joo. Niin se on meillä myös työpäivän aikana ihan täysin ok, että silloin kun sä teet jotain keskittymistä vaativaa, niin muut ihmiset näkee, että sulla on ne notifikaatiot pois Slackissa ja se on ihan täysin ymmärrettävää, että sä et vastaa silloin. Tai sä voit indikoida vaikka jollain emojilla, että sä oot palaverissa, etkä just nyt ole katsomassa viestejä. Niin mä koen tavallaan itse, että mun jaksamisen kannalta suurin merkitys on sillä, että on tietyllä tapaa se tietty ero niin kuin työpäivän ja vapaa-ajan välillä ja sen pystyy erottamaan. Mutta sitten toisaalta myös se, että meillä ei esimerkiksi ole vaikka kiveen hakattuja työaikoja niin, että sun on pakko olla 8–4 esimerkiksi toimistolla, vaan mä voin vaikka aloittaa työpäiväni 10 ja käydä urheilemassa ennen työpäivää. Mutta sitten kuitenkin se, että sen työpäivän ei silti tarvitse jatkuu niin kuin ikuisesti. Niin se on mulle varmaan ollut semmoinen ainakin aikaisempaan työhön semmoinen selkeä ero ja mikä on tukenut sitä omaa jaksamista tosi hyvin. Ja sitten huomaan, että se vaikuttaa yöuneenkin paljon, että mä ainakin tarviin itse jotenkin sen työpäivän ja sitten nukkumaan menemisen välillä semmoisen palauttavan hetken, että mä saan ajatella jotain ihan muuta ja tehdä jotain ihan muuta, koska sitten jos työasiat jää vaikka pyörimään niin kuin koko jotenkin illaksi ja yöksikin päähän, niin se vaikuttaa kyllä uneen tosi paljon ja pyrin pitämään siitä unesta myös huolta, että se pysyisi laadukkaana ja saisi nyt ainakin vähintään sen 7 tuntia yössä nukuttua aina. Joo. Niin se tukee jaksamista. Mites sulla? Miten sä huolehdit sun omasta jaksamisesta? Tunnistan hyvin samankaltaisia asioita ja mä ajattelen, että ehkä tällä hetkellä mulla se tärkein ja suurin asia on se, että tietysti kun tässä on kohta 30 vuotta työelämää takana, niin jotain toivon mukaan oppinutkin, niin yksi asia, mitä mä oon oppinut, että mä oon hirveän huono säätelemään sitä intensiteettiä, millä mä teen töitä. Et silloin kun mä teen töitä, niin mä niin kuin haluankin tehdä täysillä ja innostun helposti ja jotenkin haluan olla läsnä ihmisille, niin vastapainoksi siihen mä tarviin tosi paljon sit sellaista aikaa, että mä vaan oon ja teen omia juttujani. Ja tätä mä oon yrittänyt ja siis tällä hetkellä hallitsen niin, että mä teen 4 päivää paljon töitä ja ajattelen paljon ja sitten 1 päivä on sellainen, että silloin mä teen kaikkea muuta kuin työasioita. Joo. Ja mä taas tuossa kun sanoit, että sulle on tärkeää niin kuin aika semmoinen säännöllisen työajan jotenkin ylläpitäminen, työ- ja vapaa-ajan eroavaisuus, niin mä jotenkin se ehkä johtuu myös kasvuyrittäjä ja semmoisesta yrittäjäroolista, mutta jollain tavoin mä oon itse ehkä oppinut siihen, että mua ei haittaa vaikka työasiat olisi mielessä, kun mä oon juoksemassa tai pyöräilemässä tai missä onkaan. Ja mä voin paljon intohimoisesti puhuakin töistä niin kauan kuin se on sellaista positiivista eteenpäin menevää. Sitten kun mä huomaan, että tulee alkaa semmoinen negatiivinen kela, niin sitten mun pitää olla hereillä. Että sitä ei niin kuin saa päästä tulemaan vapaa-ajalle. Et niin kauan kuin se on sellaista, mä vaikka suunnittelen jotain tulevaa kirjaa tai luen jotain mahtavaa artikkelia, niin se mulla on ihan sama, onko työaika vai vapaa-aika vai mikä aika, kun se innostaa jotenkin ruokkii. Mutta sitten kun tulee semmoinen huolikela tai negatiivinen kela, niin se pitää katkaista ja sille pitää varata ikään kuin työaikaa ja tehdä niitä asioita, eikä miettiä vapaa-ajalla. Mutta jollain tavoin tämmöinen, niin kuin, mä oon paljon työskennellyt sen niin kuin oman intensiteetin ja sellaisen niin kuin sen kanssa ja sitten taas siihen tarvitaan sitä off-aikaa ja tämän kanssa. Niin se on ehkä tällä hetkellä jotenkin mulla pinnalla. Se aina vähän vaihtelee vuodesta toiseen tai tekemisestä toiseen. Joo, toi oli mun mielestä, tai niin hirveän hyvin sanotit sitä, koska ehkä
nyt vasta niin kuin tajusin se itsekin, kun sanoit ton ääneen, että nimenomaan jos ne on niitä negatiivisia asioita jotenkin, jotka valuu sinne vapaa-ajan puolelle, niin se on kyllä tosi kuormittavaa. Ja toki itsekin, kun omassa työssä niin kuin HR-asioiden parissa tekee paljon ihmisten kanssa töitä, niin jos on vaikka jotain meidän työntekijöiden henkilökohtaisia asioita, jotain haastavampia, joista on käynyt keskusteluja ja niitä jää jotenkin pohtimaan semmoisia vaikeita negatiivisia asioita itse vapaa-ajalla, niin onhan se kuormittavampaa kuin se, että jos mä vaikka oon juoksulenkillä ja pohdiskelen niin kuin jotain vaikka positiivista, jotain kehittävää asiaa, mitä voidaan viedä eteenpäin, niin se on musta hyvä pointti, että jotenkin että ne negatiiviset asiat varsinkin pystyisi jättämään sinne työpaikalle, niin tosi tärkeää. Joo. Mutta pitäisikö meidän näin lopuksi yrittää löytää vähän jotain positiivisiakin asioita työuupumuksesta, koska niitäkin on ja vähän puhuttiinkin siitä tuossa ennen nauhoituksia, niin mitä positiivista voi löytää työuupumuksesta? Joo. Mä lähestyn työpaikan tasolta ja sitten yksilön tasolta ja ehkä työpaikan tai työelämän tasolta, niin mun mielestä me ollaan siis menty valtavasti työelämässä eteenpäin, jos 20-30 vuotta sitten työuupumuksesta niin kuin työpaikkatasoisesti ehkä, tämä on nyt vähän kärjistäen sanottu, mutta ajateltiin, että se on yksilön ongelma tai yksilön valuvika, että hoitako itsensä kuntoon ja sitten olkoon töissä tai menköön muualle, niin siitä ajattelusta niin mun mielestä on tultu siihen, että työpaikoilla aidosti tehdään tosi paljon hyviä asioita ja halutaan panostaa ihmisten jaksamiseen. Ehkä aina ei vielä ihan täysin se ymmärrys, että mikä vaikuttaa millä tavoin, mutta mun mielestä se tahtotila ja semmoinen niin kuin jotenkin, että me ollaan yhdessä täällä työelämässä, eikä niin, että se on yksilön ongelma, jos yksilö työ uupuu, vaan että tahtotila jotenkin mun mielestä Suomessa tehdään siis paljon työpaikalle hyviä asioita, ennaltaehkäiseviä asioita. Ja sitten jos joskus syystä tai toisesta joku työ uupuu, niin myös siihen mun mielestä suhtautuminen on muuttunut ihan valtavasti vuosien myötä. Niin mä näen, että meillä on siis, mun kirjan nimi on Eroon työuupumuksesta, niin kyllä mun edelleen unelma on se, että työelämässä tai tulevassa työelämässä niin me voitaisiin työuupumuksesta puhua menneessä aikamuodossa. Eli jollain tavoin me sitä ilmiötä saataisiin taklattua niin, että se ei olisi iso mörkö enää työelämässä. Ja sitten jos mä mietin niiden ihanien ihmisten kanssa, joiden kanssa mä oon päässyt työskentelemään, jotka siinä hetkessä on ollut työuupuneita, niin tosi moni on sanonut jälkikäteen, että vaikka se oli siis ehkä elämän raskain kokemus tai rankin kokemus, niin kun mä siitä selvisin, mä tajusin, että itse asiassa mulla on ihan hirveän paljon enemmän jotenkin repussa keinoja tehdä uudella tavalla töitä ja jopa vähän niin kuin katsoa maailmaa uudella tavalla. Ja mun viesti kaikille, jos joku miettii, että nyt mä oon työuupunut tai on itse siinä ikään kuin juuri tällä hetkellä siellä ikään kuin kuopan pohjalla, niin sieltä pääsee ylös ja kun sieltä pääsee ylös, niin voi olla, että maailma on pikkasen parempi paikka. Sitä osataan hoitaa hyvin, siihen suhtaudutaan mun mielestä valtavan hyvin työpaikoilla, niin vaikka se on sillä hetkellä katastrofi, niin voi olla, että se on semmoinen kokemus, jota joskus vielä sitten arvostaen katsoo. Niin, kyllä. Joo, musta jotenkin ihanan semmoinen niin kuin lohdullinen puheenvuoro ja voin kyllä itsekin allekirjoittaa sen, että tavallaan kun on ollut siinä pisteessä, että on ollut sen jaksamisen kanssa haasteita työelämässä, niin osaa myös kiinnittää sit ajoissa huomiota silloin, kun ehkä ollaan menossa huonompaan suuntaan ja sitten tavallaan jo aikaisemmin kuin mitä ehkä ennen, niin osaa myös puuttua ja tehdä niille asioille jotain. Ja ehkä myös ylipäätään se, että yleensähän virheistä oppii ja sitten toivottavasti ei toisteta samoja virheitä uudestaan. Juuri näin. Jep. Olisiko siihen aika hyvä lopettaa näin niin kuin positiivisissa merkeissä? Juuri näin. Kiitos ihanan mielenkiintoisesta keskustelusta. Kiitos paljon sulle, Tanja.